Iltapäivällä valtatie 3 varrella liikenne oli tänään vielä sujuvaa. Edes tietyömaat eivät sotkeneet liikennettä ennakoidun mukaisesti. Janakkalan Tervakosken kohdalla moni juhannuksen viettoon matkaava pysähtyi tauolle, tankkaamaan ja jäätelölle. Tien päällä oli myös juhannusfestivaaleille suuntaavia artisteja. Helsingistä Janakkalaan liikenne oli iltapäivällä sujunut matkalaisten mukaan hyvin. Kohtalaisen hyvin, että tuossa noin muutaman kerran meni johonkin 80, mutta ei mitään ihmeempää, ei mitään suurempaa ruuhkaa mun mielestä. Minne on matka? Lähdetään Kauhajoelle numerokisoittamaan keikka. Kuinka on matka sujunut tähän asti? Ihan lepposasti. Nukuin itse tuossa matkalla. Mihin olette menossa juhannukseksi? Tuonne Himos, mikä se on? Onko se Voisen juhannusfestari kai sen nimi on? Himokselle ja sitten huomenna on Kalajoki. Hauskaa juhannusta Neloselle ja kaikille teille valoja, rakkautta ja iloa ja rock and rollia. Jei! Hyvä. Hauskaa juhannusta.